Akse Tekillä on yli 30 vuoden kokemus ja ammattitaito siirrettävistä lasituksista. Yritykseltä saat markkinoiden laadukkaimmat lasirakentamisen ratkaisut. Akse Tek sijaitsee Harjavallassa. Akse Tekiltä saat nopeasti ja vaivattomasti avaimet käteen periaatteella lasikatteet, terassi- ja parvekelasit sekä niiden runkorakenteet. Meiltä saat myös aurinkosuojaukseen markiisit, erilaiset kaihtimet sekä pimennysverhot. CAD-suunnittelun avulla tehdyt ratkaisut voidaan helposti liittää olemassa oleviin vastaaviin pohja- ja julkisivupiirustuksiin, jolloin tuotteiden tarvitsema tila voidaan lukita suunnitelmiin jo projektin alkuvaiheessa. Akse Tekin asiakkaita ovat muun muassa kotitaloudet, yritykset ja taloyhtiöt. Lasit sopivat tyylikkäinä tilanjakajina ja katteina mihin tahansa. Akse Tek käyttää lasituksiin laminoituja ja karkaistuja turvalaseja. Tällä varmistamme sen, että lasit eivät rikkoudu kovemmassakaan käytössä. Ota yhteyttä ja kysy lisää aksetek.fi.